yhtäkkiä kun mä oon myös jengissä, mä oon tuolla ratina vähän käänny, niin yhtäkkiä mut laitetaan seinään ja se alkaa nuoreen mua. Ja mä oon, että ei se kuka sä oot, että mä oon Nea. Nea alkaa nuoreen mua. Se ottaa vielä... Ei leiki vittu. Ettan. Ja sitten se otti vielä musta kiinni, tiedätkö mistä sieltä alhaalta. Ei Lassi chillaa. Mut oikeesti, se oli ihan kauheeta. Mä olin, että okei, haluatko sä olla jotain munkaa? Yrität sä iskeä mua kuitti? Se yhtäkkiä vaan tulee ja nuolee mua. Sä oon rakastunut sun teksti. No joo. Ei. 17-vuotias nuolee 16-vuotiasta. Voit nuolla sen paskaks vittu. Älä mä en halua, että se nuolee paskaa. Ei Nyt mä käsitin. Ei tarvii Broidi, ei mä tajusin jo. Juu, mut aika hyvä kissa se oli silloin. Mut se oli varattu silloin.